No moi, Anna täällä, sun artistiäänikoutsi ja musaope. Hio de la Luna on Jose Maria Canonin kappale. Saa korjata, jos lausuin nimen väärin. Mutta tämän laulun on alun perin esittänyt espanjalainen bändi Mecano. Nyt kuitenkin kuulemme tämän kappaleen etelä-korealaisen Forestella-lauluyhtyeen esittämänä. Forestellaan reagoin ensimmäistä kertaa. Ja taustatietoja vakoilin sen verran, että nyt mä tiedän tämän lauluyhtyeen olevan kvartetti, mieslaulajista koostuva sellainen, ja sen esittämää musiikkia tituleerataan crossover-popiksi. Ei ole tainnut olla ennen crossover-poppia tällä kanavalla. La Luna. Hijo de la luna, hijo de la luna, 비추리는 하늘, 기다리는 여인, 오는 기도 들려, 푸른 바다 아래 깊은 잠을 자던 달이 떠오르네. This guy. Tästä tulee varmaan mahtava reaktio, kun me nyt jo meidän ruveta itkemään. Tämä kaveri vaihtelee suvereenisti hapekkaamman ja kiinteän tekstuurin välillä, pitäen samalla uskomattoman, keveän ja kapean soundin. Hallitut kasvien ilmeet, miellyttävä rentous läsnä kasvoissa ja koko kehossa on tuki, mutta toisaalta se tarvittava rentous läsnä. Jatketaan ennen kuin mä unohdun höpöttelemään ja itkemään lisää. 눈부신 그 빛에 몸을 맡겨 그 흘린 달빛에 입을 맞춰 간절한 내 기도 사라지기 전에 빛을 내려줘. Oh my lord, this bass has incredible tone. Their simple choreography is very elegant. The way they are nodding and singing to each other and singing together. Oh, and also blending together. They all have wildly different tones. But the blend is... his pitch. That's pure chest-belt, beautiful open timbre. That just sounds very healthy and free, relaxed, and very relaxed jaw as well. Just what we want to see. Modulation. 달의 그림자에 거세지는 바다 불빛 어둠을 헤치고 찢어져가는
나의 뒷모습이 하나뿐인 이 밤에 머물게 해주온 It's beautiful. Oh, that piano that went down, that melody. What was that? I was totally speaking over that. Hijo de la luna. So firm. Hijo de la luna, hijo de la luna. 빛을 잃은 하늘, Yes. 길을 잃은 여인 품에 안은 달빛. Oh, I was waiting for this guy to have some more solo space. And what a touching mix he has here. Perfect choice for an overall softer and stripped down part in the song. La luna. 빛을 잃은 하늘, 길을 잃은 여인 품에 안은 달빛. 그 흘린 달빛이 사라질 때까지 깊은 잠이 드네. 예쁜 꿈을 꾸네. 깨지 않는 꿈. Oh. They left their part unresolved. And left the band finish the song. Ooh, interesting choice. I like that. Mä mainitsinkin tuossa aiemmin heidän persoonalliset äänet ja puhuin siitä, kuinka hyvin he blendaavat yhteen, mutta pakko myös antaa krediittiä tälle sovitukselle, joka ottaa harmonioissa erityisen hyvin, poikkeuksellisen hyvin jokaisen laulajan yksilölliset vahvuudet huomioon ja soinnit huomioon. Katsotaas, löytäisinköhän mä täältä jonkun hyvän esimerkin. Siis eipä voisi täydellisempi tonttijako olla täällä. Äänten kudos on todella täysi, rikas ja yhtenäinen, ja silti jokainen laulaja erottuu täysin edukseen. Modulaatiot ja kaikki, ai että mun muusikon sielu kehrää tällaisesta. Mutta tarkastellaanpas meidän heleää, korkeinta tenoria sitten hieman tarkemmin. 깊은 잠을 자던 달이 떠오르네. Tämän herran upeasta tekstuuripelistä mä jo mainitsinkin aiemmin. Mutta tässä kuullaan siitä vielä hyvä esimerkki, kuinka ensin hän pitää soundinsa aika vuotavana. Tosi, jos kuuntelet tarkasti, hän jopa aloittaa aika usein fraasinsa vahvalla hoolla, eli äänihuulikontakti ei ole läsnä,
kun sä aloitat, ja sitten tulee hieman sellaista keveää tekstuuria sinne. Mutta tuolla ne-kohdalla on aika selkeä muutos. Siellä hän väläyttää mielenkiintoisesti nasaalia etusijoitusta ja enemmän äänihuulikontaktia, luoden kiinteämmän soundin. Sitten sijoitus aukenee hienovaraisesti taaksepäin ja suukanavaan, vibraaton mukana. Todella upeaa, pilkun tarkkaa työskentelyä. Kuulenko myös oikein, että tuolla ihan viimeisen nootin lopussa on pieni tyylittely? 깊은 잠을 자던 달이 떠오르네 Tuo nootti. En tiedä, kuulenko omiani. Tuu kommentoimaan tonne alas. Mutta tosi koskettava, todella koskettavaa, hienovaraista vokaalityöskentelyä. Sitten mä haluaisin kuulla meidän bassolaulajan revittelyä. Klassisempi ote. Mutta silti läsnä on semmoista popahtavaa tvängiä. Vitsit, mikä ero aikaisempaan osioon. Nyt ei säästellä, vaan tykitellään vahvalla äänihuulikontaktilla, laajalla vibraatolla ja rintaäänellä. Rento, mutta tuettu lauluasento, kuten kaikilla näistä laulajista. Rento naama, joka kuitenkin on päättäväisellä ilmeellä mukana lyriikassa. Vaikuttava. Sitten. Jatketaan tästä heti perään. Meidän aiemmin rintaäänipeltillä tykitellyt tenori yllättääkin pehmeällä otteella. Vau. Vau. Ihanan monipuolista työskentelyä tekstuureilla, pyöreä sijoitus ja jotenkin tosi innostunut hapitus. Hänen silmänsä oikein tuikkivat tässä ja hänen lauluasentonsa menee vähän eteenpäin, kun hän aloittaa oman soolonsa. Tässä lopussa ehkä hieman ylimääräistä jännitystä tuossa leuan ja suun alueella, mutta muuten oikein oppikirjan mukaista omenaa purevaa, poskipäitä nostavaa lauluilmettä. Oi että. I could go on forever with this group, but this will be my last thing to highlight today. Let me find it. I think we'll catch it if I start the video here. Okay, let's listen to it first before I start talking. Very short but very interesting moment over there. Love his vibrato game. This sort of pulsating, breathy vibrato is very different to that wide vibrato he served earlier on. And the way he still keeps the sound and the vibrato going behind that there. Well played. Very touching and highlights that breath-holding feel in the arrangement at the moment before the band carries on to the instrumental outro. One more time, that is so cool.
and the calmness he has when he does that. Wow. I have nothing more to say to that. Did I like this performance? No. I absolutely adored it. Now I understand why so many of you wanted me to react to these guys. Thank you for all the suggestions regarding Forestella. Thank you from the bottom of my heart. This was something else. Very refreshing. Mitä mieltä sä olit tästä esityksestä ja mun reaktiosta siihen? Tuu kommentoimaan tuttuun tapaan tonne kommenttikenttään ja ehdota mulle uusia bändejä, artisteja ja biisejä reagoitavaksi. Muista myös antaa tälle videolle algoritmitykkäys, se auttaa mua tosi paljon täällä algoritmiviidakossa. Tilaa mun kanava ja klikkaa sitä kelloikonia, niin et myöhästy mun ensi viikon reaktioa videosta ja sen ensi-ilta chatista. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!